No niin, pientä päivitystä tilanteeseen. Kävin viikko sitten Meilahdessa 16. päivä kirurgin juttusilla ja hän kertoi sitten tuosta leikkauksesta. Leikkaus on tulossa 19.6. Ja mitäs uutta? No, kävikin tietenkin läpi, mitä kaikkea siinä leikkauksessa voidaan joutua sitten poistamaan. Eli siellä voi lähteä osa suolista, ohutsuolesta, paksusuolesta, peräsuolesta voi tulla avanne. Voidaan joutua poistamaan se perna, kohtu ja munasarjat. Ja sitten jos saadaan kaikki pois sieltä se näkyvä, niin sitten tehdään se sytostaattihuuhtelu. Jos ei saada, niin sitten ei tehdä sitä sytostaattihuuhtelua. Ja sitten jäädään vaan seurailemaan ja katsomaan tilannetta. Sano, että voi parantua kokonaankin, jos saadaan se leikkaus tehtyä tai sieltä saadaan poistettua se kaikki tarpeellinen ja sitten se sytostaattihuuhtelu tehtyä. Kysyin, että mitkä on chanssit sille, että tässä minun tapauksessa, eli high grade versiossa, paranee kokonaan, niin hän ei sitten suostunut. Tai sanoi ensin, että ei hän sano mitään lukuja, että et lukkiudu niihin, mutta sitten sanoi myös, että heillä tehdään sen verran vähän näitä leikkauksia, että se tilastointi on, tai niin kuin tavallaan ne luvut ei ole riittävät siihen niin kuin tilastoinnin tekemiseen. Mutta siis mahdollisuus on parantua kokonaan, jos kaikki menee hyvin ja kaikki saadaan pois. 2 viikkoa sairaalassa, jos kaikki menee hyvin. Ja näin. Mutta oli oikein pätevän oloinen, luottamusta herättävä kirurgi asialla. Joo, ja siis olin todella iloinen, että se puukattiin se leikkaus sinne 19.6. Eli helpottaa tätä meidän kevään hallintaa, niin kuin kevät- ja kesätöiden niin kuin loppuun saattamista. Eli ehditään todennäköisesti tekemään sitten vielä ensimmäisen rehusato ja sitten voi sitten jollain tavalla rauhallisemmin mielin keskittyä sitten siihen leikkaukseen ja sen jälkeiseen aikaan. Suhteellisen hyvillä mielin olen ollut tässä. Välillä on vaikeampia päiviä, niin kuin tänään on ollut, kun kävin kampaajalla, niin kampaajan kanssa itkettiin siellä ja sitten tuossa kävi kaupassa, niin tuli tuttuja vastaan pitkästä aikaa, niin sitten tuli asiasta puhetta, niin siinäkin sitten vähän sitten mieli. Tai välillä tulee se itku. Silleen varminkään. Mutta ihmiset on ihania. Ihanasti kannustaa ja ottaa asian vastaan. Joo. No. Seuraavia päivityksiä sitten jossain vaiheessa.